Let me see you put 'em up. Reach the sky, touch the stars up above. Cause it's one time for the underdog. One time for the underdog. You got the world on your team, even if that ain't what it seems. It's one time for the underdog. One time for the underdog. A young nigga with a dollar and a dream. Nosto henkilä sumusalolle, ja sieltä keskitys tulee pohjanpalo. Taustatta Savic ja 0-1! Hieno hyökkäyksen päätteeksi HJK onnistuu. 33. peliminuutti, Dempa Savicin kauden toinen osuma. Maalin syöttäjänä on Joel Pohjanpalo. Sitten keskitys Forster jatkaa, ja siinä on ratkaisun makua Dempa Savicin. Tämän päivän toinen osuma tulee lopulta kulmapotkun jälkitilanteesta. Erittäin hyvin Zedeli pystyy pelaamaan pikku chipin eteenpäin, ja nähdäkseni Forsell jatkaa eteenpäin. 73. peliminuutti. Tässä Zedeli, hieno harhautus, ja sitten tuosta törkkäys. Let me see you put 'em up. Reach the sky, touch the stars up above. Cause it's one time for the underdog. One time for the underdog. You got the world on your team, even if that ain't what it seems. It's one time for the underdog. One time for the underdog. 20-year-old dreaming of whipping Monte Carlos and gold jewelry, looking like I came from El Dorado. Pick up a pen and pad, set spitting gin and veg. I'm painting pictures with my words, just call me a Picasso. These haters only gas me up and then I mash the throttle. Being triggers think it's safe to say she dropped the bottle. Cause what I'm spitting is proof and truth is hard to swallow. When rappers losing their heads, that's where the Sleepy Hollow. Nowadays they try to flex the Johnny Bravo. And I'll be Rocky in his second fight against the Apollo. Underdog, but you see I won the war. Asking me if I can spit it, asking me to raise the ball. Feeling this place before, manifest to my heart. One time for the underdog. One time for the underdog. You got the world on your team, even if it ain't what it seems. One time for the underdog. Tällä kertaa kulma pelataan tuoraan boksiin, ja Heikkilä siellä, ja siinä on 1-0, ja maalin tekijänä Dempa Savic. Tänään pääsee sitten HJK tuohon väliin, ja nyt on sitten Savicilla jo seuraava paikka. Savic harhauttaa siinä hyvin, ja nyt on sitten tyhjä maali. Mitä tekee Dempa Savic? Ja siellä läppää! Peli on 4-1! Puntarin ykkönen on helisemässä, kun HJK lisää höyryä. Siellä menee Simon Nurme kontalleen, kun Dempa Savic tulee, ja sitten kärkkärillä pallo verkkoon, ja näin tilanne on 4-1.